Tässä on teltta, mutta ei ole mikä tahansa simmonen, vaan teltta on tilattu Temusta. Ja sanotaanko näin, että Temulla ei ole mitenkään hirveän hyvä maine. Nimittäin näistä Temun tuotteista on löydetty kaikkea myrkyllisistä raskasmetalleista jopa eläviin ötököihin saakka. Ja muutenkaan sitä ei pidetä mitenkään hirveän hyvänä ja vastuullisena verkkokauppana. Mut silti kaiken ton jälkeen se on nykyään Suomen kaikista käytetyin verkkokauppa. Joten mulla heräsi mielenkiinto ja mä sain idean. Olisiko se mahdollista viettää yö metässä pelkästään Temun varusteella? Joten mä päätin tilata Temusta 5 eri retkeilyvarustetta. Ekana mä varmaan tarviin teltan, mä uskoisin. Okei, tää näyttää aika hyvälle. Mä laitan sen ostoskoriin. 55 €. Eiköhän noilla tavaroilla yhden yön selviin metässä. Ja ensimmäinen varuste on tää teltta. Päälle päin tää teltta näyttää oikeasti aika hyvälle. Okei, tää kangas ehkä tuntuu vähän pressulle, mutta toisaalta on tilattu Temusta, niin mitä voi oikeastaan olettaakaan. Hintaa tälle teltalle tuli yllättävänkin suolesta 24 €, joka oli vähän enemmän, mitä mä alun perin kuvittelin. Teltta on 50 senttiä. About 3 senttiä. Täällä on myös tämmönen hapen kulkuaukko. Se on hyvä olla, etten tukehdu tonne. Okei, jos pitää oikeesti joku kunnon miinus tästä teltasta hakea niin tälleen ulkoapäin, niin se on kyllä nää kiilat. En oo ikinä nähnyt näin ohutta niinku kiilaa teltassa. Mutta toikin on toisaalta kyllä positiivinen puoli, että tässä tuli mitään kiiloja ylipäätänsä edes mukana. En edes oikeesti olettanut, että tulee. Mut miltä tää teltta näyttää oikein sisältä? Vetoketjua auki. Tältä se näyttää. Eli ei oikein miltään. Ei mitään. Mennään sisälle. Vähän kyllä haisee niinku tehdaskemikaalit täällä. Mutta ehkä se kerkee tuulettumaan tässä nyt, kun te saa olla täällä ulkona. Siis vaikuttaa aika hyvälle. Ei täällä ole niinku mitään ylimääräistä missään. Ei kun on täällä tämmönen koukku. Tohon saa vaikka jonkun valon tai jotain muuta roikkumaan. Voi tohon vaikka laittaa hikiset sukatkin roikkumaan, mutta sit saattaa haistaa ehkä vähän hirveelle täällä, mutta testataan oikein mennä makuulle tänne. Ei kyllä mikään hirveän iso teltta kyllä toisaalta oo. Kyllä tää teltta niinku tarpeeksi iso on, mutta ei tonne niinku paljon jää kyllä tilaa tonne jalkojen taakse. Hyvin on muuten valittu tää teltan paikka, nimittäin tossa on paskaa tossa teltan vieressä. Kaikilla näillä varusteilla, jotka mä tilasin, oli lähestulkoon 5 tähden arvostelut. Ja se on kieltämättä ehkä vähän epäilyttävää. Joten tämän videon loppupuolella mä tuun arvostelemaan ne kaikki tuotteet ja kertomaan kuinka monta tähteä nämä oikeasti ansaitsee. Mut nyt on aika ottaa esiin toinen näistä 5 varusteista, nimittäin makuualusta. Eva Camping Mat. Great for tourist. No ainakin lupaa hyvää. Siitä ekana vähän muoveja pois. Mitä ihmettä, täällä on jotkut tämmöiset klipsut täällä. Mitäköhän noilla tekee? Ainakin tässä on tämmönen ihme foliosysteemi, jonka pitäisi sit niinku pitää lämpimänä paremmin, mutta en mä tiedä pitääkö se oikeesti. Tuo makualusta oli ihan saakelin ohut ja se ei meinannut mitenkään pysyä tolleen avautuneena. Juu, tosiaan. Ja se kans haisi ton teltan lisäksi ihan hirveelle. Mä en tiedä mitä tälle on tehty, mutta haisee niinku ihan jollekin kemikaaleille tämäkin. Vähän niinku tää teltahaju, mutta about 5 kertaa pahempi. Tässä se nyt taitaa sit olla rullalla koko tän ajan, mutta sille mä en voi mitään. Seuraavana varusteena, jonka mä tilasin, on makuupussi. Tällekin tuli hintaa sit. Ei itse asiassa mitään hajua. Ja rehellisesti, jos toi haisee kans ihan kemikaaleilla, niin se on ehkä vähän nihkeä homma. Koska mä joudun menemään kokonaan tonne sisälle. Mulla ei oo siis mitään aavistusta millainen tää on. Ei ainakaan haise niin pahalle kuin nämä 2 muuta. Katsotaan. Okei, tää on ihan ei hemmetti. Ei saakeli muuta. Tää on aika ohut. No katsotaan loppuun nyt tää vielä. Tää on siis ihan tämmöstä. Hyvä, että täällä on niinku mitään sisällä. Mitä ihmettä? Tää on ihan tämmönen. Tää on joku pussilakana. Siis mitä ihmettä? Se voi olla semmonen homma, että mulle tulee tästä kyllä kylmä yö. Täällä hupussa on tämmönen semipaksu eriste, mutta muuten tää on niinku aivan mitä hemmettiä. Ja mähän vielä ajattelin, että toi makuualusta on ohut. Mutta näin makuupussikin voi olla ohuempi kuin
joogamatto. Mut onneksi mä osasin varautua. Positiivinen uutinen on se, että mulla on kyllä plan B. Mulla oli pieni epäilys, mutta en mä oikeasti olettanut, että se on noin ohut. Mulla on paksumpi, untuva makuupussi mukana. Jos mä herään yöllä ja mulla on vähän kylmä, niin se ei tietysti haittaa hirveästi, mutta jos mä oikeasti tärisen siellä, niin eihän mä mitään hypotermia kyllä hommaamassa. Että... Lisäksi mulla oli mukana myös talvitakki, mutta ton Teemu makuupussin kanssa se ei välttämättä kuitenkaan estä yöllä jäätymistä. Mutta jos mä joutuisin vaihtaa makuupussin keskellä yötä, niin se ei ainakaan tarkoittaisi tolle hirveän hyvää arvosanaa. Mutta se jää nähtäväksi, että saaks mä tällä nukuttua. Et jos mulla on se talvitakki, niin en mä välttämättä jäädy, mutta pahoin pelkään, että jäädy. 2 viimeistä tavaraa, jotka mä tilasin, oli retkijakkara ja tonne teltan sisälle vielä tyyny. Rehellisesti tää kyllä näyttää ihan penaalille. No katsotaan millainen tää on. Ei saa tuomita vielä. Avataan tosta. Tässä menee vetoketju ja tonne laitetaan kynät sisälle. Okei, katsotaan. Näitten jalkoja napsahtaa tolleen. Plussaa tossa jakkarassa oli se, että se meni niinku todella pieneen tilaa ja se tuntui aika laadukkaalle. Mut kun mä menin istumaan sen päälle, niin on kyllä vähän perseestä, rehellisesti. Jos he menee niinku tässä suunnassa istumaan, niin sit se on niinku ihan perseestä. Mut jos sen kääntää niinku näin päin, no sitten on niinku ihan ok. Mut entä sit toi tyyny? Nyt tää on muuten pieni. Mitä hemmettiin. Toi tyynyn täyttäminen oli siis jostain syystä ihan jäätävä työmaa, mut lopulta mä saan sen edes jotenkin niinku täyteen. Tässä on niinku mun käsi verrattuna tähän tyynyyn. Tää on siis todella pieni. Tää tyyny on ehkä mun pään kokoinen niinku just. Tää ei tälläkään ollut hintaa kuin varmaan kuin 3 euroa. Mitä voi olettaa? Laitetaan se tonne odottamaan. Nyt kun kaikki varusteet on kunnossa ja alkaa tulla pikkuhiljaa pimeetä, niin on kans ihan hyvä syödä jotain. Nonni. Tääkin on ihan litistynyt jo. Ihan kiva juttu. Ihan hyvä kyllä. No tää voi olla muutenkin ihan hyvä asia, että mä syön kunnolla ennen, koska voi olla, että se aineenvaihdunta sit vähän jotenkin niinku lämmittää tai jotain. Mä tuun jääty paskaksi. On tää kyllä oikeesti aika hieno näky. Siinä on Teemu-teltta keskellä mettää ja siellä on vähän kehnot varusteet. Vaikka siellä sisällä vähän ehkä saattaa haista jotkut kemikaalit ja mikromuovit, niin kyllä se on ihan fine. Vois oikeesti testata, että onko ne haihtunut ne hajut täältä pois. Ihan samalta se haisee vieläkin. Seuraavaksi mä heitin kaikki tärkeät tavarat teltan sisään ja laitoin oven kiinni. Mulla on täällä teltassa nyt juomapullo, kameratavarat, sit on makuupussi, jos mä kuolen, ja sit on pähkinöitä. Eiköhän näillä päästä alkuun. Positiivinen asia on se, että mulla on tällä hetkellä ainakin lämmin. Säätelijätkuksen mukaan tällä hetkellä on joku 5 astetta, ehkä lämmintä. Voisi itse asiassa katsoa tuosta puhelimesta nopeasti. 4 astetta. Kello 3 se menee 1 asteeseen ja kello 5 se menee 0. Kattokaa kuinka ohut tää makuupussi on oikeesti. Mä laitan ton valon tohon, sit mä laitan tän makuupussin tähän päälle. Tästä näkee, että eihän täällä ole niinku mitään sisällä oikeastaan. Mitä helppiä. Mä tunnen, että mun varpaat on jo nyt vähän jäässä. Vaikka mä en mennyt nukkumaan vielä ja täällä on vielä suhteellisen lämmin. Ei saakeli. Mua ei kumminkaan vielä nukuttanut, niin mä päätin vastata muutamaan random kommenttiin mun viime videoista. XDY Roma kirjoitti, että taas todella viihdyttävä video. Kiitos. Rompatsa on kirjoittanut, että tee video, jossa vihjailet tekoälylle, että teet jotain erittäin pahaa samalla kun kysyt siltä selvitysohjeet. Kuulostaa ihan mielenkiintoiselle. Tuohon yötä hylätyssä tunnelissa video on Rainer Blom-P8H kirjoittanut, että mut ei tää oo pelottava. Se oli piece of cake. Helppo homma. Lopulta ennen nukkumaan menoa mä päädyin vielä selaamaan 2 minuuttia TikTokia, kunnes. Siis, mitä helppiä? Mikä hemmetti toi on? Hyi saata. Nyt on kyllä varmaan seuraavaksi aika mennä nukkumaan. Tosta vielä valo pois. En tiedä näkyykö mua enää, mutta hyvää yötä. Kumminkin kerkesin nukkuu vaan ehkä tunnin tai 2, kunnes mä heräsin tän teltan isoimpaan haittapuoleen. Täällä teltassa ehkä haisee vähän myrkylliselle tällä hetkellä. Tosta jos lähtee aukeamaan. No nyt se on ainakin vähän auki tuolta, niin tänne pääsee raitista ilmaan. Vähän kanssa jotenkin tuntuu, että tää teltta menee koko ajan vaan enemmän ja enemmän kasaan ja tää pienenee tää alue, missä mä täällä oon, mutta
Eikä se haittaa. Positiivinen asia on se, että tällä hetkellä ei ole mitenkään muuten kylmä, paitsi ehkä ihan pikkusen varpaat, mutta kai ne siitä lämpee. Se oli mielenkiintoinen yö. Ai. Mut puhutaan siitä myöhemmin autossa. Seuraavaksi mä miettisin, että pitäisikö mun syödä vähän aamupalaa, mut mulla oli enää jäljellä pelkkiä chilipähkinöitä, ja niin kuin näkyy, mulla ei tehnyt hirveästi mieli syödä niitä. Joten mä päätin laittaa ne kaikki varusteet takas reppuun ja lähteä autolle. Niin kuin mä sanoin, niin toi yö meni aika mielenkiintoisesti. Niin kuin vähän epäilinkin, niin suurin piirtein siinä 3 ja 4 välillä. Mä heräsin siihen, että mun varpaat oli ihan jäässä. Ja oikeastaan oli muutenkin aika niinku kylmissä ne kyllä siinä. Lopulta myös lämpötila laski yöllä 0 sijaan muutama astetta kylmemmäksi. Joten mä laitoin se mun untuva makupussi, jonka mä otin mukaan, niin siihen päälle vähän niinku peitoksi. Että ei ollut enää niin perseestä sen jälkeen. Mut nyt kun mä oon nukkunut noilla varusteilla kokonaan sen yön metessä, niin mä osaan aika hyvin varmaan arvioida, että kuinka hyviä noi oli. Puhutaan vaikka ekana siitä teltasta. Ainut oikeastaan miinuspuoli siinä oli se, että se ei mahtunut mun rinkkaan ja se haisi vähän paskalle sisältä, mutta muuten se oli kyllä oikeasti aika hyvä. Arvosanaksi toi teltta saa 3 tähteä. Sitten makuualusta. Se oli ihan hemmetin ohut. Oli se vähän silleen niin kuin epämukava, mutta kyllä se mun mielestä ihan hyvin lämmitti, ettei siinä ei mulla mun mielestä sen takia tullut kylmä missään vaiheessa, että se makuualusta olisi ollut jotenkin huono. Musta tuntuu oikeasti silleen, että eristää siitä maasta ihan kivasti. Toi makuualusta ansaitsee myös 3 tähteä. Sitten makuupussista no ei tarvi sen kummemmin puhuakaan. Se oli siis ihan hemmetin huono. Ei siellä ollut mitään eristettä sisällä oikeastaan. 1 tähti. Lisäksi toi jakkara sai kätevyyden takia jopa 4 tähteä, mutta toi tyyny oli taas sen verran kova ja vaikea täyttää, että se saa vaan 2 tähteä. Mut juu, en suosittele tilaamaan Temusta yhtään mitään ja en tarvitse enää itsekään tilata mitään sieltä.